Joo. Tämmösiä mailoja. Mitäs nämä? Joo, nää on Karhun tuotemerkillä on tehty pesäpallomailoja kohta 30 vuotta. Mailla tehdään haapapuusta. Me sahataan ne tukeista. Ensin tukit seisoo 2-3 vuotta, sitten sahataan ja sitten on pidetty vielä taapelissa niitä sellainen 3-5 vuotta. Haapa on vähän sellainen ongelma puu käyttäytymisessä ja sahauksessa ja hionnassa. Että se rauhoittuu, kun se on muutaman vuoden pötköttää pinossa. Se on just se silloin, että jos se hyvin tuoreena rupeaa sahamaan, vaikka meillä on 5,5 kilometrin moottori, tuossa halkaisussa voi puristaa niin kovaa, että moottori sammuu. Tai niin. Sitten päinvastoin pamahtaa auki niin, että on oikein vaaran paikka. Joo. Ja mailoja useita mittoja, me on 70 sentistä metriä tällä hetkellä näitä valikoimia. Osa maalataan, osa menee luonnonvärisenä, sitten niihin laitetaan vähän krippiä varten ja tarroja. Ja Et se on semmoinen homma, tuo mailahomma. Ja kun pitkälle haluaa lyödä, niin sitten on pitkä maila. Joo, ja nyt se on mennyt siihen, että halutaan mahdollisimman kevyttä vielä, että sitä pitää sitä iskua pystyä muuttamaan kesken matkaa, että kun lähdetään lyömään, että saa suunnan vaihtaa. Jos on painava maila, niin siinä ei enää muutella mitään, se menee. Tässä on jo katkaisuvirkkeli ja tässä on lanku. Siinä ne ensin katkaistaa, sitten mailapuu halkaistaa tuolla halkaisuvirkkelillä. Sen jälkeen tässä on 3-8 koko piirretään siihen puuhun, sahataan sen muotoinen aihio. Sitten laitetaan se koneeseen, että siinä on nyt 3-8 koko ja siinä tulee 2 paria kerralla. Tämä on kopiojyrsi. Sillä puhjat se hioo ja muotoilee sen. Joo. Sitten on aina eteenpäin, kun mennään. Tuolla ja tehdään sitten nahkaa varten noin ura määrätty syvyyden aina, kun voi nahkaa kappuudesta, niin tulee se ura, mutta se nahka sitten liukataan siinä. Tarkkaa työtä, ettei sormi jää väliin. Siinä on juuri se 50 per kenkä, kun lyödään. Suuntautava tarkkaa, ettei me niin sisäpuolesta sisältä. Niin kuin kieli keskellä suuta. Niin. Hyvä. Paavolla on tarkka käsi, kun on tehnyt vissiin kohta 50 vuotta. Niin. Siinä saippua vettä siihen kovasti, että se tulee noin liukkaaksi, saa sen sinne sisään ja sitten on tällainen nahkapatentti tossa, mikä vedetään ulos, että sitten se vetää sitä nahkaa takaisin ylös, että se jäisi kurttuun. Joo, joo. Kantapäin reijän arvotus, että tuo naula, kun on siinä, niin se puhukennessa aina se reikä. Joo. Sitten ne on 2 päivää kuivamassa ja sitten lestit pois pakettiin. Joo, selvä. Järjää taitaa olla 20 sitten erilaisia printtiä tuossa kymmentä. Joo. Siinä on nyt tää uusin tassukenkä. Joo. Tässä noin. Tähän ja sitten on joka koolle ja mallille on
omat leikkausraudat ja se sitten asetellaan, yritetään saada siihen mahdollisimman tarkkaan, ettei me hukkaa ja sitten se leikataan tässä koneella. Joo. Samaten pohjakumit, ne on levyinä siellä ja joo. Eri paksusta sitten on mustaa ja valkoista ja siellä on huoparullia ylhäällä, kun huopastuu kenkään. Sitten tässä ommellaan niin tuo kanttinauha. Kun siihen nahkan ympärille tulee sitten tämä kanttinauha, niin tässä ommellaan se nauha siihen kiinni. Sen jälkeenhän sitten menee tuonne naulaukseen se kenkään. Joo. Ja täällä on piilossa nyt tää pohja. Pohjat puristetaan, kun meidän kumit leikataan just tuon samalla koneella levystä. Ja niin. Sitten tässä puristetaan se. Kumiinkin, mutta se tulee niin kuin tähän sitten tämä pohja ja tämä hydraulinen puristin ja se puristaa sen kiinni. Joo.